Ilmasto on kuulemma jotenkin tärkeä juttu. Mä en edes tiedä, mikä helvetti se on, mutta Minka Kuusten yritti väkisin selittää sitä mulle. Mut mä en kuunnellut, kun mä vaan mietin se suloja. Hei, onks ympäristöasiat sulle tärkeitä? Ei. Mä oon Minka Kuustonen ja mä oon mukana tällaisessa myrskyvaroitusyhdistyksen ilmastolupauskampanjassa. Ja me yritetään saada ihmiset vähentämään energiakulutustaan ja pysäytetään ilmastonmuutos yhdessä. No yritä sitten. Okei. Eli lasketaan ensin sun asumisen aiheuttama kulutus. Miten paljon sun on neliöitä? Ei mä osaa ajatella niitä kuin hehtaari. Siis sun asunnossa? Siis puhut sä nyt kaikkea mitä mä omistan vai siihen missä mä itse asun? Siis siihen missä mä itse tällä hetkellä asun, niin ei siellä ole kuin 600 neliöitä. Okei. Kuinka monta henkilöä on taloudessa? Yksi. Ja viikonloppusi sit vaihtelevasti 3-5 muijaa. Okei. Kierrätätkö? Naisia. Biojätettä? Eh. Kartonkia? En mä käytä kartonkia ollenkaan. Milloin se on muuten viimeksi puikotettu oikein kunnolla? Lähtisit se käymään vähän sipussa? Siis voisitko keskittyä näihin kysymyksiin? No joo, sori, niin. Ei, kierrätätkö paperia? En mä heitä kaikki mereen. No anna mä arvaan, sulla on varmaan sit pari autoakin. 8. No paljon sulla kertyy kilsoja vuodessa per auto? No en mä osaa oikein laskea, kun mä vaihdan autoa aina 1000 kilsan välein. No kai sä nyt kierrätät ne autot edes. Eh, mä heitä nekin mereen. Siis mitä? Hei, ei toi nyt oo mitään verrattu siihen, mitä mun venäläiset kaverit tekee Itämerellä. Suoraan sanottuna, mua ei tää maapallokohtalo kiinnosta, ei pätkääkään. Sä oot ihan hirveä. Niin onkin, mutta eikö tää mun hirveys on kuitenkin lopulta aika kiihottavaa? Kieltämättä. Niin. No jos mä pistän raksin tähän ruutuun, että ei kiinnosta, vaikka maapallo halkeaisi ja hukkuisi omaan laavaansa. Joo, toi on ihan hyvä. Joo. Ja kato, siinä kohtaa, kun maapallo tuhoutuu, niin en mä oo silloin täällä enää. Tiedätkö, annetaan olla. Kiitos. Hei, siis mitä? Kyllä mä nyt haluan tietää, että mikä se mun hiilijalanjälki on. No, tämän kaavion mukaan, niin tämän verran. Oho, se on aika paljon. Niin on. Kyllä mä lupaan, että mä voisin jotain parannuksia tehdä. Heti alkuun niin mä voisin ainakin käydä sammuttaa mun auto, kun se on ollut nyt pari tuntia tyhjäkäynnillä tuossa parturin edessä. Ja sit mä lupaan, että mä en enää jatkossa käytä penkin lämmitintä ympäri vuoden. Kun mulla on vähän semmonenkin ongelma, että mä olen jo sen ikäinen, että mulla tulee melkein aina lusikallinen housu, jos se lämmitin on päällä, kun se muodostaa niin semmoisen kiva lämpimä pesä. No, kiva. Ton jälkeen sun hiilijalanjälki on sitten enää saman verran kuin Iranilla. Sehän on helvetin hyvä parannus. Niin on. Kyllä mä hei nyt lupaan, että mä myös jatkossa, niin mä rupeen kierrättämään ihan tosissaan. Hyvä. Onks sul tee Iina numero? Ja sit anna se tee isä uuden muijan numeron. Tee äiti numero mulla onkin jo.